Tää on tämmöset psykologiakertausvideoita, koska itse en löytänyt mitään kauhean hyviä, niin päätin tehdä itse. Nämä soveltuu YÖ-kokeisiin harjoitteluun. En tiedä miten hyvin nämä soveltuu niinku yksittäisen kurssien harjoitteluun, mutta kyllä niistäkin löytyy ne tiedot. Mä en omista minkäänlaisia copyrightteja näitä tietoja kohtaan, että suurin osa näistä tiedoista on löydetty netistä tai oppikirjoista tai omasta muistista tai aina käyttänyt myös pohjana näissä mun vanhoja muistiinpanoja, kun itse käynyt nämä kurssit. Mutta sellaista. Aloitetaanko? Eli ihan aluksi psykologia. Psykologia on tämmönen, se tutkii ihmisten toiminnan ymmärtämistä ja selittämistä. Siinä on keskeisenä semmoinen psykofyysis-sosiaalinen näkökulma, eli toimintaa katsotaan fyysisestä, psyykkisestä sekä sosiaalisesta näkökulmasta. Psykologia on ikään kuin niinku oppimielestä. Sitten katsotaan näitä psykologian suuntauksia. Eli ihan ensimmäisenä suuntauksena on kehityspsykologia. Kehityspsykologia tutkii lapsen kehitystä ja sen vaikutusta myöhempään elämään. Se pyrkii vastaamaan esimerkiksi siihen, mitä vauvat ajattelee, ja myös sitä, että miten kehitys näkyy eri ikävaiheissa ja miten se kehitys on niin kuin keskeistä siinä. Sori, mä en osaa käyttää näitä dioa kunnolla. Yes. Eli seuraava, kognitiivinen psykologia. Tämä kehittyi vuonna 1970. Ja se tutkii tiedon käsittelyä ja ajattelua. Tässä on keskeistä esimerkiksi kysymys siitä, että onko muisti rajallista. Ja se on just semmoinen asia, mihin kognitiivinen psykologia vastaa. Myös sisäiset mallit, eli SKEMot, joihin me mennään seuraavassa videossa, on yksi keskeisistä teemoista. Sitten seuraava suuntaus on biologinen psykologia, joka tutkii biologian yhteyttä mieleen. Esimerkiksi se, että miten lääkkeet vaikuttavat mielen toimintaan, on biologian psykologian kysymys. Aiheet kuten aivojen ja hermoston toiminta on siinä siis keskeistä. Seuraava suuntaus on kliininen ja emotionaalinen psykologia. Se tutkii tunteita, psyykkistä hyvinvointia ja psykoterapiaa, ja sen yksi esimerkki kysymyksistä voisi olla sellainen, että onko kielteiset tunteet haitallisia. Seuraava suuntaus on persoonallisuuspsykologia. Se tutkii sitä, tutkii yksilöllisiä eroja, minuutta ja persoonallisuutta. Se pyrkii vastaamaan esimerkiksi siihen, että mitä älykkyys on. Ja tämä on sellainen asia, mikä oikeastaan aika moni saa väärin, jos ne pitäisi niin kuin ennen kuin on käynyt tämän kurssin tai ajatellut tätä asiaa tai tutkinut tätä asiaa, niin saa sen väärin. Se myös vastaa esimerkiksi siihen, että miten tietyt piirteet syntyvät. Sitten vähän pitkempi, koska tämä on aika laaja. Eli sosiaalipsykologia. Se tutkii vuorovaikutusta, ryhmiä, yhteisöä ja kulttuuria. Yksi sen kysymyksistä voisi olla, että miksi me välitetään muiden mielipiteistä. Sosiaalipsykologia on tärkeä sen kannalta, ettei toimintaa voida ymmärtää ilman sen merkitystä suhteisiin ja kulttuuriin. Se selittää esimerkiksi sitä, kuinka ja miksi ihminen käyttäytyy muiden kanssa. Sitten on psykodynaaminen psykologia. Se on vuosisadalta 1800 ja tutkii ja pyrkii ymmärtämään tiedostamattomia ristiriitoja. Yksi sen tärkeimmistä henkilöistä tai tutkijoista on S. Freud. Sitten on behaviorismi. Tämä on tämmöinen vähän vanhentunut suuntaus, mutta se tutkii siis ihmisten ulkoista käyttäytymistä. Sitten humanistinen psykologia, eli viimeinen näistä suuntauksista, se on vuodelta 1950 ja se tutkii kokemuksia ja merkityksien kokemista. Sille on tärkeä tarkastelun kohde on itsensä toteuttaminen. Tämä oli tässä tältä videolta ja toivottavasti tuutte seuraavankin videon katsomaan. Sori jos nämä videot on vähän sekalaisia ja sori jos mä puhun vähän sekalaisesti. En ole aikaisemmin tehnyt videoita.